No niin, terve vaan. Täällä ei ole nyt Sami G, vaan tällä kertaa Juha G. No niin, tänään onkin sitten kokkaamista, tai toisin sanoen leipomista. Köyhän on mentävä sieltä, mistä aita on matalin, ja tässä tapauksessa se on leipäkone, eli vaimon korvike. Hankin juuri semmoisen kirpputorilta, ja onkin huokea. Vain 3 euroa. Tänään olisi tarkoitus valmistaa tällä koneella leipää. Mitään merkkiähän tässä ei näy, mikäli bulkkikone. Tässä on ohjekirja ja siinä lukeekin TS 238A, eli ilmeisesti sen merkkinen kone on kysymyksessä. Ja ohjekirjassa on monta ohjetta jopa pizzataikinan tekoon ja taikinan tekoon ynnä muun tekoon, että täällä on normaalin ohjelman ohjeita. Ja leipäkoneessa itsessään on valittavissa erilaisia ohjelmia. Tässä on normaali leivän tekemiseen ranskalainen ja rapidi ja ties mitä. En ole kerinyt vielä perehtyä ohjekirjan kunnolla. Mutta kuitenkin tehdään nyt sitten se ensimmäinen leipä ja leipäkone onkin tän näköinen sisältä. Eli siellä on tämmönen mäntä, joka sitten pyörii täällä ympäri ja sotkee taikinaa. Ja niin poispäin. No niin, eikä sitten muuta kuin leivän valmistukseen. Olen tässä laittanut aineet valmiiksi, ettei mene sitten hirveitä aikoja sähläämisessä, mutta voi selittää tämän homman, että tämä mittalusikka tässä, tämä pää vastaa yhtä ruokalusikallista ja tämä tässä teelusikallista. Elikkä homma menee näin ohjeen mukaan. Tuonne säiliöön sitten. Sinne laitetaan vesi ensin ja vesi pitää olla kädenlämpöistä, ilmeisestikin hiivan takia. Sinne menee 1 kappale, eli ohjeessa sanottiin 8 otsia, mitä se nyt sitten tarkoittaakin, mutta se menee sitten sinne ensimmäisenä näin. No niin, sinne meni vedet. Ja tää on semmonen tää muki, että tässä on nämä mittayksiköt kyllä millilitroinakin, että semmoista. Jaha, niin vesi meni ensin ja sen minkä takia on laittanut tuonne jauhot, niin niitä menee 2 tämmöistä kuppia, että kun vesi menee ensin, niin sit kun pitäisi tähän sitä vehnäjauhoa laittaa, niin vehnäjauho tarttuu kiinni. Olen tämmöisen kupin ottanut, missä on mittaa täällä reunassa, niin olen mitannut sinne 2 kappaletta valmiiksi, joten tulevaisuudessa aina käytän tätä, saan kaadettua suoraan sinne jauhopussista, niin ei tarvitse sitten sotkea niin paljon. No niin, ohjeen mukaan 2 tämmöistä mittakupillista. Menee sitten vehnäjauhoja tänne. Näin. Alright, se on siellä. Ja ohjeen mukaan oli sitten, jaha, miten se menikään? Tässä on laitettu nytten suolaa. 1 tämmönen ilmeisesti teelusikallinen, tämä mitta pitäisi olla. Sitä suolaa on laitettu tänne. Ja sitten on laitettu 1,5 tämmöistä mittalusikallista sokeria tänne. Eli tämä pitäisi olla 1 ruokalusikallinen. No, ne on nyt siinä samassa sitten ja mä kaadan ne sitten sinne. Eli ne pitää mennä toiseen reunaan. Siinä luki ohjeessa, että sen takia menee toiseen reunaan, että hiiva ja nää ei saa sitten niin kuin heti alkuvaiheessa ilmeisesti sotkeentua keskenään. No niin, sinne meni sokeri ja suola. Eli sokeria meni 1,5 ruokalusikallista ja suolaa meni 1 teelusikallinen. Ja sitten hiivat piti laittaa sitten erikseen ilmeisesti reunaan tai jonnekin sinne piti kaivaa kuoppa mihin se kaivetaan. Mutta kyllä se näin onnistuu kun reunaan laitetaan. Eli tässä on nyt 2 teelusikallista ja 1/4, eli 2 teelusikallista ja 1/4 teelusikallinen vielä. Alright, kuiva hiivaa jauheena. Eli nyt pitää saada se toiseen reunaan sitten. Noniin. Sinne meni jotenkuten. Jaha. Ja sitten tuli 1,5 ruokalusikallista voita ja se on tossa noin niin kuin suurin piirtein. En tiedä onko ihan, mutta ei kai se niin tarkkaa ole. Ja se menee sinne sitten noin. Siellä kaikki aineet sulassa sovussa keskenään ja sitten laitetaan kansi kiinni.
ja valitaan ohjelma. Tämä ohjeen mukaan piti olla normaali leipä, eli täällä on nämä normaalit Friends ja Rapid ja muut mitä on, niin valitaan siitä se ensimmäinen normaali. Ja sitten mä haluan vähän tummempaa pahtoa tällä koneella. Tällähän voi tehdä mitä vaan, vaikka taikinaa. Hetkinen, painetaan tuosta vähän niin kuin siitä tulee dark valosytty ja tuossa on normaali. Eli nyt pitäisi sitten varmaan tosta startista vaan lähteä käyntiin ja leivän pitäisi valmistua sitten siitä, niin katsotaan mitä tulee. Joo, ja taikina pitää sitten näyttää suurin piirtein 10 minuutin kuluttua tältä. Eli jos se on semmoista löysää, niin lähdetään sitten lisäämään jauhetta noin 1 ruokalusikallinen kerrallaan ja katsellaan miten se siitä muodostuu, mutta pitäisi olla tommonen pallo tavallaan pitäisi pyöriä siinä, että täältä tää nyt näyttää. Mä oon lisännyt tässä välillä vähän jauhetta, kun se näytti liian löysältä, mutta tää on nyt 15 minuuttia suurin piirtein mennyt tässä, että tämmöstä. Tässä hommassa pitää olla erittäin varovainen, kun otetaan ulos se, että tää on kyllä niin kuuma tää vielä, että otetaan se esiin se leipä. No niin. Tässähän se leipä on, että mitenköhän se mahtaa nyt tässä näkyy, mutta tämän näköinen se on, ja otetaan se sieltä ulos kohta. No niin, sitten hetkinen, tästä otetaan tässä tää leipä, jota on vielä erittäin kuumaa. Ja sitten otetaan se ulos, se tulee sieltä varmaan aika liukkaasti, eli se tulee tosta vähän, väännetään nyt näin ja sitten vähän ravistellaan, täällä on liukas pinta, näin ja sitten joo, tää taikinavatkaimen kanssa kyllä pitää olla tarkka. Kun otetaan se ulos sieltä, niin se on nimittäin täällä sisällä näin, niin se pitää saada sieltä pois, että sit kun leipää leikataan, niin ei leikata sitä. Nam. Tämähän maistuukin oikein hyvältä. Noin. Tuo vielä tuolta ulos ja se on kyllä tosi kuuma. Siinä se. No, leipä on valmista. Erittäin hyvää ja rapeeta, että tämän näköistä tavaraa sitten tuli.